No niin, tullut sitten vuoden noi ekat päivitykset. Ja katsotaas minkälaisia ne päivitykset nyt on. Ei täällä. Tän on tullut uusi tämmönen henkilö. Tässä on tämmönen pressu. Ihan selkeästi, ja tässä oli jotain, kun katsoin päivityslogia, että no, ääni vähän kähee, mutta joo, niin kun katsoin päivityslogia, niin tää myy semmosia käytettyjä noita auto-osia, tää tyyppi. Kolmosmäntä 200 markkaa. Ostetaanpa nämä. Eiku. Ja nyt tohon sitten. Kai ne nyt jotenkin. Polttaa vaan röökiä, mutta ei. Eiku, tuliks ne jo ostettua? Näin kyllä seuraa yhtään tota summaa, mikä tossa on. Mulla toi rahasalko. Täytyy sit jälkikäteen tarkistaa. Haista vittu! Haista vittu! Olikin kiva tehdä tuolla vaihteeksi. No, otetaan ne sitten mukaan. Toi tyyppi tuossa vaan polttaa röökiä. Ja tässä on tämmönen perävaunu tässä, missä on rekkaria. No, nyt on sekin nähty. Joo, eli tämmönen on näköjään tää uusi päivitysjuttu sitten. Ei näitä kyllä tässä ennen ole ollut. Tämmönen päivitys. Sota vietoo screenshoti. No niin, nyt. No siellä. Eli ne tuli ostetuksi. Ja sillä selvä. Kyllähän tää sinänsä ihan hyvä on tää tämmönen päivitys.